Terve! Olen Kai Jäntti, valmennusyhtiö Uranosta. Tänään käymme läpi myyntiä ja korkeamman hinnan perustelua. Olen sitä mieltä, että myyminen on looginen prosessi, jonka kuka tahansa voi oppia. Tärkeintä tullakseen hyväksi myyjäksi on kuitenkin oma usko, intohimo, halu auttaa muita, rehellisyys ja ennen kaikkea aktiivisuus. Mutta nyt siihen hinnan käsittelyyn. Kun asiakas sanoo, että sun hinta on liian kallis, älä koskaan anna alennusta tai ala keskustelemaan hinnasta ennen kuin olet varmistanut, että kaupanteon esteenä ei ole muitakin asioita kuin se hinta. Eli tällöin se myynnin vanha kultainen kysymys, onko hinnan lisäksi joku muu seikka, joka sinua askarruttaa, se on erittäin tärkeä. Ja jos niitä muita syitä on, niin ne täytyy tietenkin käsitellä. Ja vasta, jos asiakas sanoo, että ei, hinta on se, mikä tässä nyt juurruttaa, niin sen jälkeen me selvitetään, miten iso on se hinnan ero. Tai se on yksi tapa käsitellä hintaa. Tapoja on tietysti monia. Mutta kuvitellaan näin. Asiakas sanoo, että hän saa asiakkaan mielestä täysin vastaavan tuotteen 1800 eurolla. Ja sinun hinta on 2200 euroa. Niin nyt se kauppa, jonka sinä myyjänä joudut tekemään, ei suinkaan ole 2200 euroa, vaan se on näiden hintojen erotus. Eli jos se asiakas päätyy tähän kilpailijan tuotteeseen, hän on jo päättänyt investoida tämän 1800 euroa. Sinun tehtävä on myydä se, minkä takia hänen kannattaa investoida 400 euroa enemmän. Ja oikea kysymys tämmöisessä tilanteessa sille asiakkaalle onkin, että ymmärsinkö oikein, että mietit siis sitä, että kannattaako sun maksaa 400 euroa enemmän tästä meidän tuotteesta, johon asiakas ei voi oikeastaan muuta vastata kuin, että joo, juuri sitä minä mietin. Ja silloin sun vastaus on tietenkin, että totta kai kannattaa. Ja sitten pääset perustelemaan, minkä takia sinun tuote tai teidän palvelu on parempaa kuin kilpailijan ja minkä takia kannattaa maksaa 400 euroa enemmän siitä, että saa tehdä yhteistyötä sinun kanssasi. Tämä oli yksi tapa käsitellä korkeampaa hintaa ja lisää vinkkejä ja lisää myyntineuvoja saat Uranon valmennuksissa. Toivottavasti nähdään pian.